No niin, tervepä terve, mikä se nimi on Juntuloksi ja tervetuloa, mitä pari on Juntuloksin Brite-viikko tuokio, mikä jakso, hashtags 5, juu, häppy Brite-viikko, kyllä, onnellinen Brite-viikko, melkein takana päin ja ja. Sunnuntaina sitten päättyykin tähän Brite-sarja. En tiedä tuleeko ensi vuonna uudestaan. En tiedä tuleeko ensi vuonna tännestä, mutta joo. Joo. Olen onnellinen, kun mä olen uskaltanut tehdä tännästä, vaikka tulee sanomista, mutta ihan sama. Ei niistä kannata välittää, että ja en oo välittänytkään. Vaikka joku Jonne on sanonut, että nyt loppuu tommonen jonttu, niin mä en lopeta. Minä vaan teen tätä, koska tää on mun kanava. Mä saan itse päättää, mitä mä teen. Jos mä teen tännöstä, niin mä sitten teen. Niin. Joo. Tora siinä teidän valittaa. Viikonloppuna tulee enää 3 jaksoa. Joo. Kyllä. On muuten ihanaa, että viikonloppu alkoi. Minulla on aina torstaina, että joo. Kyllä. Joo. Mutta hei, tää video taitaa olla nyt tässä sommaru.